Casim Corteu. Yleisön pyynnöstä. Niin kuin sä teet auringon, ja siinä on minun oma sovitus pikkusen siinä, että kuka säistää mukana, niin älkää välittäkö, vaikka pikkusen toisella tavalla se menee, mutta tota... Niin kuin sä teet auringon, poista aamun koittohon, poista varjot sekä öiset usvat maan. Samoin armo Jumalan loista yöhön maailman, uuden päivän sielun tuo se tullessa. Syntisen poistaa tunnon tuskat, murheet kokonaan. Niin kuin päivä säteillä poistaa roudan sekä jään, samoin rakkaus voi mielet lämmittää. Pelon poistaa kokonaan, voiman tuo se
kaikessa, sekä riidat kiistat kaikki selvettää. Niin kuin sade lankeaa alas pellon multahan, saattaa orastamaan kylväsiemeneen. Samoin henki Jumalan muuttaa sielun uskovan, ja se kantaa sadon satakertaisen. Alkivuosi satojen, sama luonne rakkauden, ei se kato. Ei muutu milloinkaan. Unhoittaa ei ketään voi, kaikille sen kutsu soi. Rakkaus Herran voittaa vihan aikanaan. Rakkaus Herran voittaa vihan. Eihän tästä saarnaa tule. Mutta se, mikä mulla viime aikoina ollut mielessä, niin jos sanois, että kun aamuisin radiosta, jos kuuntelen, niin siellä kuuluu, on semmoinen ohjelma kuin Tankar för dagen, jolko tämä nyt sitten Tankar för kvällen ajatuksia illalla. Niin ennen ja nyt, muistin niin kuin omaa nuoruutta ja omaa elämää silloin, mitä oli seurakunnissa, ja tänä päivänä, kun vanhemmat enimmäkseen oli silloin, minulla tuli siinä lapsen uskossa, mutta Kallehan tuli sitten Pietasaaressa siinä 67 vuonna uskon kanssa, että oltiin yhdessä jo siihen aikaan, mutta niin kuinka se on niin kuin muuttunut uskoville. Kun puhutaan, että maailma muuttuu, maailma puuttuu, mutta minun mielestä uskovasta muuttuu enemmän. Kaitinkin kanssa juttelen ja näin, mitä kaikkia silloin, mitä ei ollut sallittua ja tämmöistä. TV:stä puhumattakaan. Tänä päivänä 90, mä luot aamulla ensimmäisenä uutiset päälle ja kaikki ohjelmat katsotaan ja illalla vielä. Että niin, siitä kun juteltiin justiin yksi päivä. Ja se, että niin kun uskovia tuli Suomessakin varmasti kaikissa herätysliikkeissä, mutta niin kuin helluntaissa, missä mäkin olen kasvanut, niin 50-60-luvulla ja sillä lailla, niin ei silloin ollut mitään poppakonsteja. Vaan siis oli semmoinen, oliko se apostolinen yhteys, niin kuin jos sanoi, että tämä seurakunta, joka tänään koolla on, niin uskovien yhteys oli. Opetus, uskovien yhteys, keskinäinen yhteys, leivänmurto ja rukous. Sehän oli apostoleilla. Ja Jumala lähetti, että niin kuin monesti mä kuulin siihenkin aikaan, niin Ahon Raimokalle muistaa sen, niin hän oli vaan kävellyt siinä Saalimin ohi ja sitä mäkeä kuului, kun kuoro laulaa ja tuli synnintuntoa ja meni sisälle etikin parannut. Ihmiset tuli sillä lailla uskoa, ne Jumala lähetti ne sinne ja veti puoleen. Eihän ne sen ajan ihmiset, niin kuin äiti ja isäkin, ja ne oli hyvin semmoisia hiljaisia ja Ertu äiti ja isä siellä kälviä. Tai noin, ei ne kulkenut siellä oikein missään kadunkulmassa eikä sillä lailla, mutta ne erottu jotenkin, niin kuin uskovasti erottu maailmasta siellä. En tiedä sitten, oliko se nuttura, mikä teki äitillä ja isä käveli raamattukainoissa, mutta joku siinä oli, että ne, kun ne erotti, että ne kaikki teistä tuo helluntalaisia ja tuo vapaakirkollisia ja tuo Jehovia ainakin se tiedät ja muuta, mutta niin, se niin kuin, sitä mä oon ajatellut, että siihen niin kuin, ehkä suurin syy on siinä meissä, että me ollaan muututtu ja vaikka maailma ja synti lisääntyy raamattuikin mukaan, mutta siihen meillähän löytyy sitten ohjeet Raamatussa siihen, että miten tämä seurakunta tulevaisuudessa sitten toimii. No niin, siunauksia.